Lajes Abdulajeva. Dominguez siirtyi 2008 esteisiin, kaatui Pekingin viimeisellä kierroksella, oli sielläkin mitaliasemissa. Kuittasi sen sitten Berliinissä voittamalla tuon matkan ja 5 kertaa valittu Espanjan vuoden urheilijaksi. Se kertoo kyllä hänen saavutuksistaan aika paljon. Kestää vauhdinpidon ja omaa kovan kirin, eli on kyllä todella vaikeasti voitettava. Ja mainitsit Azerbaidžanin naisen, niin hän kyllä on loistotyyppi ja tästäkin sivusta nähdään ilmavaa ja kepeä askel tässä kolmantena taivaltaan. Mutta estetekniikka on kyllä aivan kauhea. Hän pysähtyy lähes joka esteelle ja se vie kyllä todella paljon voimia. Voidaan laittaa kuitenkin tämän kisan jokeriksi, koska alkuerissä hän väläytti kyllä sellaista kiriä, että vaikka Dominguezin vastaan joutus, niin saattaa silti olla kyetä vastaamaan kiritaistelussa hänelle. Aika suuri kysymys, että millainen juoksu tästä muodostuu, kun Gulnara Kalkkina ei ole nyt matkassa, joka normaalisti on lähtenyt vetämään jopa maailmanennätysvauhtia. Äkkiseltään näyttäisi siltä, että Julia Zarudneva, venäläinen, on tehnyt oman ratkaisunsa. Hän on Euroopan tilasto 3 ajalla 9.23 ja ennätys on huikea 9.08, joten nyt mennään kyllä kovaa. Voi kun Abdulajeva pysähtyy jokaiselle esteelle ja joutuu sitten 2-3 metrin takamatkan juoksemaan jokaisen esteen jälkeen kiinni. Kyllä tulee todella, katsokaa nyt, voi hyvänen aika sentään, sinne jäätiin. Se on sääli, että tuo Abdulajevan estetekniikka on tuollaista, koska eihän sitä kukaan kestä, että joutuu joka kerta juoksemaan muut ylös, kuten tässä Zarudneva johtaa. Dominguez seuraa. Heidän estetekniikkansa on kyllä hyvällä tolalla ja jälleen tulee kaukaa Lajes Abdulajeva. Nuori vastaa 19-vuotias juoksija. Vielä hän jaksaa nousta kolmanneksi. Nyt pitäisi päästä. Aina menee sipsuttamiseksi. Hän hukkaa tuossa voimia aivan mahdottomasti. Minkälainen menijä hän olisikaan. Ja miksei kukaan ole tuohon tarttunut. Tässä naisessa on nimittäin eväitä vaikka minkälaisiin hurjasteluihin, jos hän vain saa tuon estetekniikkansa kuntoon. Pysähtyy joka ikiselle esteelle eikä voi millään kestää tässä vauhdissa kyllä kovin kauan. Energia menee aivan mahdottomasti, kiihdytä, jarruta. Ja siinä on kyllä, voi sanoa, sellainen namupala pikkusen valmennussilmää omavalle estejuoksun valmentajalle, josta voi olla sekuntia, useampi 10 sekuntia pois tuosta ajasta välittömästi, kun hän oppii lukemaan vähän estettä eikä sipsuta jokaiselle. Katsotaan, miten menee vesieste nyt. No kyllä huonosti pysähtyy ja yli polven uppoaa tuonne veteen. Kummallista, että hän ei uskalla siihen mennä, mutta näin se vain on. Kärjessä mennään tuimaa vauhtia. Zarudneva vetää, Dominguez seuraa. Tämä kaksikko oli siis kärjessä myös MM-kisoissa Berliinissä. Ja katsotaan väliaika. 3.03 mennään huikeaa vauhtia, 9 ja 10 aikaa. Ja sillä mentäisiin Euroopan kaikkien aikojen listalla 5 joukkoon. Ja nyt näyttää siltä, että Abdulajeva ei enää jaksa tuolta nousta. Vielä hän tulee, mutta jokaisella esteellä ero kasvaa. Hän juoksee 3.05 ekan tonnin pysähtymällä 6-7 kertaa. Kahden kauppa näyttää olevan mestaruustaistelu. Ja sitten Anastasia Shvedova ja hänen hyppynsä. Ja Shvedova ylittää toisellaan 4.65. Näin ollen se tietää silloin sitä, että hän on 4. nainen, joka on ylittänyt 4.65. Feofanova, Spiegelburg, Risi ja Shvedova 4.65 ylittäjiä. Vielä nousee Abdulajeva vesiesteestä niukin naukin ja saattaa jopa tässä ottaa Euroopan mestaruuskisojen pronssin. Mutta Zarudneva, Dominguez menevät omilla teillään. Venäläisen veto on ollut tuimaa. Hän on tehnyt töitä koko matkan ja muistetaan tämä kaksikko viime vuonna MM-kisoissa Berliinissä. Dominguez 1, Zarudneva 2. Dominguez ennätys 9.07.32, Zarudnevalla sekunnin heikompi. He ovat Euroopan tilaston kaikkien aikojen 3 ja 4. Ja edelleen 19-vuotias Lajes Abdulajeva, junioreiden MM-kisojen 3 tältä vuodelta. Nyt hän on lähes jo paikallaan esteeltä alas tullessaankin, mutta siitä huolimatta hän taistelee ja on edelleen 3. Täytyy
aavistuksen ihmetellä, miksei hän ole ilmoittautunut esimerkiksi tonni vitoselle tai vitoselle näihin kisoihin, koska juoksuvoima tuntuu olevan käsittämättömän kova. Sekin Jirina Katsnikova, kolmas yritys 4.65 ja yli menee. Tsekki sentin päässä omasta ennätyksestään ja myöskin mukana edelleenkin mitalikamppailussa. Nyt takaa ajava ryhmä tuolla taustalla saa sitten Abdullajevan kiinni hetkeksi, mutta aina hän sitten kiristää, painaa kaasun vielä kerran pohjaan. Venäläisjuoksija Lyubov Harlamova on siinä hänen kannassaan nyt kolmantena ja Puolan kokenut 33-vuotias Violetta Frankiewicz nousee nyt taustalla neljänneksi. Reilut 3 kierrosta vielä matkaa maaliin. Julia Zarudneva johtaa kisaa. Euroopan mestaruuskisojen 5000 metrin kaksinkertainen voittaja 2002, 2006. Marta Dominguez siinä hänen takanaan. Ja tosiaankin, kuten Mika kertoi, viimeisellä kierroksella tällä takasuoran esteellä olympiakisoissa 2008 Dominguez kaatui ja hänen pelinsä oli silloin pelattu. Korjasi vahingon Berliinissä. Vauhti on aavistuksen verran laantunut. Ja 9.15 varmaan loppurutistuksella tulee loppuajaksi. Ja jos Abdullajeva ottaa tästä mitalin, niin kyllä historia huonoimmalla estetekniikalla voitettu arvokisamitali, se on pommi varma. Toivottavasti jaksaa loppua. Nyt hän putoaa 6. vesiesteellä reilut 2 kierrosta ennen maalia, mutta aloittaa sitten jälleen kovan nousun. Violetta Frankiewicz, 4 vuoden takainen EM3, näette siellä taustalla, on tällä hetkellä kuitenkin kolmantena. Ja nyt menee muuten ensimmäistä kertaa sitten Abdullajevalla este yli edes jollakin lailla, mutta kyllä matka on painanut sen verran, että enää hän ei saa esteen jälkeen sellaista rytmiä päälle. Keskitytään tässä kohtaa sitten voittotaisteluun. Reilu kierros, 1,5 kierrosta hetken kuluttua, matkaa jäljellä. Zarudneva vetää edelleen. Yleisö on täällä haltioissaan. Espanjan liput liehuvat. Marta Dominguez on tekemässä kyllä omanlaistaan historiaa. Hänestä on tulossa, jos hän voittaa, 3-kertainen Euroopan mestari, mutta se on kyllä kovan työn takana. Zarudneva jaksaa edelleen, jaksaa painaa ja taustalta kerrotaan se, että Frankiewicz, puolalainen, on tässä karkaamassa kyllä lopultakin azerbaidžanilaiselta. Ja onko niin, että Zarudneva on karkaamassa Dominguezilta? Enpä usko, kyllä Dominguez on kova taistelija ja jos mennään loppusuoran ratkaisuun, niin siinä vahva. Nyt hänen täytyy vaan jaksaa 1 kierros vielä roikkua. Maalin kohdalla käynnistyy viimeinen kierros. Taustalla käydään omaa taistelua pronssimitalista. Siellä Abdullajeva on nyt pudonnut 6. ja hän on nyt jo aivan puhki. 2 kilometriä hän kesti kolmantena, mutta sitten puutteellinen estetekniikka lopultakin vei mehut. Hän ei taistele tänään mitalista. Tulevina vuosina todennäköisesti kyllä. Nyt taistellaan Euroopan mestaruudesta. Julia Zarudneva, Venäjä, on tehnyt töitä. 2 kilometriä, 700 metriä juuri nyt. Marta Dominguez on seurannut hammasta purren. Vaaleapunainen tuttu. Otsapantaa päänsä ympärillä. Tämä este koitui kohtaloksi olympiakisoissa 2 vuotta sitten. Miten se menee nyt? Dominguez ottaa sen tarkasti. Haukkoo henkeä eikä vieläkään iske. Löytyykö Zarudnevalta sitten rytmin vaihtoa, kun sen paikka tulee? Vesieste voisi olla hyvä paikka iskeä. Siinäkö Dominguez lyö sitten kaasun pohjaan? Kyllä, tulee sieltä rinnalle, mutta Zarudneva vastaa. Yllättävän kevyesti irtoaa venäläinen. Dominguez, jonka takana huutaa lähes 30 000 espanjalaista. Iskee vielä viimeinen este. Sekö on ratkaiseva. Nyt olisi loppusprintin paikka. Zarudneva ja Dominguez tulee, mutta ei saa venäläistä kiinni, joka tekee hurjan tempun. Johtaa keulasta loppuun asti ja Venäjä näyttäisi ottavan tässä 2 mitalia, kun Frankiewicz hyytyy viimeisellä kierroksella ja Lyubov Harlamova tulee M-pronssille ja melkoisen näytelmän tästä tehnyt aseri, entinen etiopialainen 19-vuotias Lajes Abdullajeva lopulta kilpailussa 6.